Good morganella! Tässä V-Logissa jatketaan satamaprojektia. Ja varsinkin tämä nyt, mikä tuossa toisella puolella menee, ja toi nurkkani niin olisi nyt tämän V-Login aihe. Katsotaan, miten nopeasti saadaan se tehtyä, koska viimeksi menin tänne toiselle puolelle aivan yksinään tän. Ja nyt annoitte niin hyviä kommentteja tämän puolen tekemisestä, joten nyt voi kaikki ne ottaa käyttöön tuossa toisen puolen urakassa. Eikö ruveta hommaa? Meillä on aika hyvä moottorisaha tänään käytössä. Missä Janne on moottorisaha? Janne. No kaitsusaha on rikki, eikä olla saatu vielä varaosia ja lainasaha unohdin ottaa mukaan. Mutta... Mutta saaressa mennään sillä, mitä saaresta löytyy. Ja kyllä se vielä hymyilyttää, mutta kohta vedetään pokaa sahalla, kun tuosta loppuu akku. Vähän tuo yksi puu on kiero, niin meidän pitäisi saada käännettyä sitä. Tehdään tämmönen aparaatti. Muilla täällä olisi kiire ja urakka painaa päälle, mutta Vesku rupesi sitten tekemään työkaluja. Mutta toisaalta se on, eikö se ole muulle urakkaporukalle sitten tauon paikka? Oh. No ei se Vesan työkalu nyt ihan turha ollut. Eikä siinä nyt ihan kahvitauko tauon verran kulunut. Se oli sulle kallis työkalu. Totta. Mm-hmm. Mutta nyt tää voidaan myyä tuota Pinsenemafia Storeissa. No 4, 5,5 yläpintaa. No niin, 4, 5,6. Paljon on tuonne päätyy asti. Nyt on vielä milli, mutta millihän ei tunnu kuin pankkitilillä. Mm. Se on jämpti. 4,5,6. Joo. Eiköhän me tällä tarkkuudella, on se nyt milli kuitenkin, mutta aina sanotaan, että tehdään millilleen, mutta nyt tehtiin niinku... Milli sisään. Niin. Tai sanotaan, että 1,5 millin sisään, niin silloin mennään ainakaan valeihin. Tää on vähän tämmöstä... Empiiristä taas palkin kestävyystesti. Kyllä vähän säälittää jättää tämmöiset pimpan päälle tekijät, niin ei kyllä tämmöistä jättäisi. Mutta nyt me ei ole iskettävä näitä sitten tähän niinku sen verran, että se periaatteessa näiden varraan voi jättää tän sitten kun näitä sitä aika jättää. Mun ne kannattaa kyllä jäitten takia jättää tuo. Niin kyllä. Mutta näitä kyllä pitää iskeä sitten lisää. Tää kyllä. On tää kyllä raaka. Kyllä minä mieleni pahoitin. Näkyy. Osuuko se? Se on niinku... Se. Tätä se tarkoittaa, kun tehdään millis. Se on siinä. Great. Tää on kyllä niinku hyvä kikka katsojilta. Nyt pitäisi vaan tällä rossosahalla niin tuosta ja tuosta, kun pitää tulla... Tää kymppikymppi tänne niinku perille. Niin tässä on näin paksua tätä vitsi kantoa täällä välissä. Niin just tän lapion levyydeltä niin... Saa kätevästi vaan. Kato mikä tässäkin. Kunnon tommonen morkola, niin ois vähän ikävä kaivella. Ei oo.
se on semmoinen homma, että Veskulaa loppuu lomat huomenna, että se on huomenna on viimeinen päivä täällä, niin ollaan painettu tyrät rytköön täällä. Niin on tullut valmista matskua. Nyt on niinku vaaterissa niinku siihen saakka, vielä pikkunen pätkä tonne ja vähän lisää tukia tänne näin, mutta tää nurkka nyt on meidän seuraava tämmönen ehkä tämmönen hankala paikka. Hankala? Ei oo, pannaan tähän tommonen kymppi tähän ja siinä, ratsastetaan siihen. Mutta sitten tää täältä ulkolaidesta. Se pannaan sitten siinä kymppi ja sit siinä on kymppejä ja sit me ehkä tarvittais moottorisaha, että me saatais tää katkaistua täältä niinku. Päätä levi taas. Tai ehkä se ei ole tämän päivän juttu. Ehkä. Mutta onpa hieno juttu. Ja mitä tässäkin, niin kun ajateltiin toi toisen puolen niin toi laituri. Tuohan on aika tämmönen ohut ja näivekki, mutta tuossa lähtee tuo rinne tuossa suoraan. Ja sitten kun iskettiin tää, niin kuin, tää ihan samassa korossa kuin tuo, niin sitten tajuttiin vaan, että tännehän saa niin leveän dekki. Siis niin kuin, tämähän on niin massiivinen. Ja, niin kuin, jos ajattelee pihalaituria ja se tulee näin pitkälle, mitä vesku tuolla seisoo, niin tämähän on niin iso. Oh. Että ei mikään ihan niinku semmonen nippanappa juttu. Ja tää nyt tulee korkeammalle kuin toi. Niin onko se sitten tyyli semmonen huono juttu, mutta sitten mietittiin sitä, että tuonne voi mennä pikkuvenneellä, vesijeteellä ja kaikilla. Ja tää kun tulee korkeammalle, niin kyllähän tää pitää olla samalla tasolla noiden muiden kanssa. Niin tää on siinä tasolla mihin tulee. Ei, se on siinä tasolla mikä on toi. Niin, näin se on. Tää on kaikki tasasta. Ja kaikki loputkin laiturit, mitä tehdään tuonne päin, niin kaikki vedetään millille. Niin kuin tääkin. Kyllä tuntuu hyvältä tehdä millille. Se on harvinaista herkkua. Yleensä on vetässyt silleen, että vedetään lista päälle tyylillä. Mutta kun vesku täällä näin on, niin... Niin. Ja on teilläkin oma osuus ja asiaa, kun olette kuittelun niin pitkään näistä mun rakennelmista. Nyt sitten kun pystytään, niin tehdään kerrankin millille. On kyllä mukava tunne. Koska sit voi heittää heti lankut vaan päälle, koska tietää, että se pohjat on niinku... Niin on tässä aikanaan, niin kyttäsin jostain konkurssihuutokaupasta, niin, tai tiedän kyllä mistä nämä on, mutta en muista miltä nettisivulta, mutta jotakin huutokauppaa. Heitin näistä läpäällä huudot sisään ja sitten ajattelin, että tulipa ostettua kalliilla. Tai unohi, emme niitä ollut nostamassa. Kerrankin semmoinen, kun yleensähän ne menee, ne räkäpidit ei mene läpi, niin nämä nyt tuli. Mutta nämä on V-alaisia, nämä on jotakin semmoisia niinku... Mitäköhän valoja nämä on, mutta nämä saa semmoisen yhdistettyä johonkin niinku tyyliin valopöytä ja näitä voi laittaa eri väreihin. Onkohan nämä RGB-väreissä, niin näitä saa välkkymään ja näihin voi tehdä ohjelmointia sun muuta. Nämä on vesitiiviitä, niin nämä voi laittaa tuonne pohjaan. Ja idea oli silleen, että tämän sataman saisi valaistua sekä tästä päältä että tuolta pohjasta. Näitä oli joko 20 tai 30, mä en nyt edes muista kumpaa näitä on. Näitä on kahta eri kokoa, en muista minkä verran on mitäkin. Mutta se kyssäri oli se, että voiko näitä käyttää, kun näitä minun mielestä myös pystyy käyttämään tämmöisenä niinku laiturivaloina. Käytetäänkö näitä laiturivaloina vai upotetaanko ne kaikki 30 tuonne kaloille? Se onkin hyvä kysymys. Se on niinku se ihan ykkösjuttu, että sehän on niinku piruinen. Eihän kellää semmoista laguunia, että se olisi niinku valaistu tuolta pohjasta, paitsi meille. Ja kyllä tämä laituri... Nyt muuten rupeaa tulemaan näitä, nythän ollaan tehty peruskorjausta nämä ensimmäiset ajat, mutta kohta ruvetaan rakentamaan niitä pikku nippelinappaleita. Tulee muoleman luoppi, se Pinteresti. Eikö olekin vesku Pinteresti ja vedenalaiset valot lakuudessa? No niin. No siinähän sitten on, mutta kyllähän tähän niin laiturin päällekin tarvitaan valoja. Ja itse just mietin, että semmoisia niin sormenpaksuisia niin ledejä tuolta. Mutta niillähän ei ole mitään muuta tarkoitusta kuin sit syksyllä niin kuin vähän valaista tätä laituria, että tietää missä se laituri menee ja sille tulee semmoinen tunnelmanvalaistus. Mutta tuommoisen kun iskee tuohon pintaan, niin sitten rupesin miettimään, että tuleeko niin kuin liikaa löylyä niin kuin ylöspäin, että häiritseekö se sitten niin kuin... Tärkeintähän siinä on, että satamassa ei saa kyllä tulla niin kuin silmiin se valo silleen, että se on vaikea. Niin kuin että se häikäisee, se kaikki valo pitäisi tulla niin kuin tavallaan sinne niin kuin alaspäin. Ehkä tähän voisi jopa tehdä muutaman valon, mikä valaa siis niinku... No semmonenhan toimisi, että se tulisi niin korkealta tälleen, ja tänne alas. Niin. Mutta sitten se, että se näyttää tosi hienolta, kun satama on valaistu. Niin pitää, se näyttää niinku tosi hienolta. Ja itse asiassa tässähän varmaan päästään hipistelemään sit ihan niinku kunnolla. Että sit pitää olla, että miten se valaistaan tää satama. Että ei saa valaista silleen niinku halogeenille silleen maksimit, vaan just silleen niinku laituria, vähän niinku jättää tonne
Vähän niin kuin elokuvan valaus on, varjoja pitää olla. Varjoja pitää olla. Ei saa olla kaikki semmoisessa kylpeä valossa. Mutta kulkutiet pitää olla sitten. No nehän pitää tuosta lähteä, niin nekin pitää valaista. Niin samalla tavalla tämä laiturikin vähän niin kuin tämä on niin kuin oma kulkutie. Joo. Jos sulla on jotakin tuota visiota tai kommenttia tietoa noista valoista, olet tehnyt tämmöisen laiturin, niin laitahan nyt linkkejä ja kaikkea omaa tietoutta tuohon noin. Niin kuule, mä en tiedä, mitä näistä valoista... Minkälaisia valoja on tarjolla, mitkä on ollut hyviä? On siellä, niin. Siellä laituriomistaja ja sen verran paljon meillä on vittuiltu meidän laiturista. Varmasti on. No yksi mitä tuli taas kommenttia oli, että semmoisia niinku aurinkoa, mitkä niinku toimii sillä aurinkoa. Ne ei kuulemma kestä kuin pari vuotta ja ne on ihan saipaa. Ja kun meillähän sähkö... Nyt tietenkin, jos siellä on aurinkovalmistaja ja sanoo, että ne kestää 25 vuotta, niin tuo testi. Itse asiassa minun kuuluttu on samaa, niin tuohan on hyvä sitten testata. Niin koska minun mielestä yleinen tämmöinen mielipide on, että ne, mitkä kerää aurinkovaloa sitten yön palaa tai illan palaa, niin sitten ne ei kestäisi. Mutta sehän olisikin hauska testata, että kestäisi. Pesku. Yes. Päivä täys. Woo. Se on raju päivä. Se on reilu 8 tuntia tiukkaa tykittämistä. Melkein kaikki bossi akut ollaan kulutettu loppuun. Ja tästä lautalta niin tästä lähtenyt aivan mielettömästi materiaalia, kun ollaan tykitetty sitä tonne kiinni. Kyllä on nyt väsynyt, mutta onnellinen. Kyllä. Hyvä fiilis. Lähtee saunaan. Kyllä. Kuka tässä lämmittää tänään saunaa? Niin. Tässä on niinku, tästä tulee niinku semmoinen voittajafiilis. Vaikea kuva. Ja huomio. Ja ennen sade. Ja just alkaa sade, kun meillä loppuu. Nyt tippuu hanskat ja tää veiluki lopetetaan tähän. Hei. Kiitos ja kuitti ja muistakaa kommentoida niistä valoista, että minkälaiset laiturin valot, sataman valot olisi tehnyt niistä hyvät. Ja niin. No sitten jatketaan seuraavassa. Sitten ennen jatketa tätä vaan, sitten mennäänkin tuolla lähtee tuo nurkka sitten seuraavaksi työnnölle. Morjens!